Moi, ootte kuullut Velomarketista? Se on Viron toiseksi suurin pörliike ja se on ollut toiminnassa yli 15 vuotta. Heillä on 2 kivijalkaliikettä Tallinnassa ja nettikauppa, joka palvelee kaikkialle Baltian ja Pohjoismaiden alueella. Se tekee myös paljon yhteistyötä muiden kauppojen kanssa, mukaan lukien Virossa ja muissa maissa. Nyt uusimpana heillä on Bicyclean, joka sijaitsee täällä Helsingissä, suoraan Suomessa. Bicyclean on Velmarketin ensimmäinen virallinen yhteistyökumppani Suomessa. Bicyclean sijaitsee Helsingin Katanurassa. Ostamalla Velmarketin tuotteita netissä tai Velmarketin myymälöistä voit saada huoltopalvelut pyörääsi tai kuntalaitteisesi luottavasti läheltä. Bicyclean on ensimmäinen Velmarketin yhteistyökumppani Suomessa. Bicyclean sijaitsee Helsingin Katanurassa. Ostamalla Velmarketin tuotteita netissä tai paikan päällä voit saada Bicycleanillä luotettavasti huoltopalveluita pyörääsi tai kuntolaitteeseesi lähellä. Bicycleanin saat ammattitason huoltopalvelua kaikkiin teknisiin ongelmiin helposti. Heidän ammattilaisilla on vuosien kokemusta ja erikoistuneet työkalut. Bicyclean huoltaa myös kaikkien muiden merkkien polkupyöriä ja kuntolaitteita. Bicyclean myy myös Velmarketin tuotteita ja Velmarketin tuotteita olet myös tulla noutumaan itse täältä Helsingistä, kunhan olet musta pyytää sitten Velmarketin nettikaupasta sellaista Helsinkiin. Tulevia huoltoja ajatellen Bicyclean tarjoaa kaikille Velmarketin asiakkaille -10% kaikista tuotteista. Tervetuloa tänne. Bicyclean on Velmarketin ensimmäinen suomalainen yhteistyökumppani. Ostamalla Velmarketin tuotteita paikan päällä tai netissä voit saada huoltopalveluita pyörääsi tai kuntolaitteeseesi helposti lähellä. Tämän videon sponsoroi Velmarket ja käykää tsekkaamassa koko valikoima velmarket.fi. Nähdään kaupoilla.